olet ja mitä opiskelet? Minä olen Joona ja opiskelen tällä hetkellä Jamkissa toista vuotta ohjelmistotekniikkaa. Mikä sai sinut hakemaan WIMMA-Lapiin? Kevään ohjelmistoprojektissa Narsu tuli höpöttämään WIMMA-Lapista ja virtuaalikaverista ja se sai minut kiinnostumaan tosi paljon. Mitkä olivat ennakko-odotuksesi WIMMA-Lapista? Ennakko-odotukset WIMMA-Lapista oli, koska koulun kesäprojekti, tullaan tekemään töitä koululla, niin oli semmoiset, että hyvin koulumaista ja oli vähän allapäin odotukset. Miten WIMMA-Lap vastasi näitä odotuksia? Ensimmäisen viikon aikana odotukset kääntyi aivan päälailleen ja kaikki lähti parempaan suuntaan, olikin heti kiinnostus katossa, kun se ei ollutkaan niin kuin kouluprojekti. Mitä teet WIMMA-Lapissa? Tällä hetkellä IoTitudelle virtuaalikaverille kehitän CI-ketjuja, joka analysoi projektin koodin sonarkupeen ja sen kautta sitten koodari pystyy sitten lähteä korjaamaan koodia parantamaan sitä. Mitä olet oppinut WIMMA-Lapissa? Olen oppinut vähän erilaisia tekniikoita eri pelikirjastojen koodaamisesta, sitten sonarkupen käytöstä, vähän lisää CI-ketjuista ja sitten tiimityöskentely. Minkälaisissa työtehtävissä haluaisit työskennellä tulevaisuudessa? Tulevaisuudessa haluaisin olla kehittämässä peliprojekteja, mahdollisesti niille jotain CI-ketjuja, CI-CD-ketjuja, testejä. Mahdollisesti, jos mahdollista joskus, niin automaatiotestejä. Jos saisit päiväksi mennä toiseen tiimiin, mikä se olisi ja miksi? Toinen tiimi olisi mahdollisesti Mysticons, koska heillä on yhtenä tehtävänä siellä tutustua ja opetella AutoDevOpsin kehittämistä. Ja se olisi ihan mielenkiintoista.